pituudessa minun genitaalialueeni. Haiste. Tuoksuu. Ei haise. Tälläkin haisee vähän sperma kun velkät. Se vedi kätteesi munahasse spermalle. Miten tuo on niinku mitään vittua? Tää on siis vähän semmonen likainen kyrpä efekti. Ei vittu. Se vaan sanoo, että sä haisse niinku spermalle. Teet sen nyt tietokone. Tää? Teet sen niinku tietokoneella vai? Ai vedänkö? Kiitokö? Vedänkö? Niin. Siinä tuli vastaus. Kyllä. Taputat siihen vaan siinä vittu koko Ei. ajan. Se oot kyllä sika. Ja vitsi, olit sulla pelkkä teepaita päällä, ei ollut edes housuja. Oli. Näkyy kun, jos, vittu on se näkyy vittu, jos meidänkin herras keskellä yötä ja näki sun tilanteen. Se kyllä niinku, ois se kyllä vittu traumaattinen kokemus vittu. Jätkä Puolen vetää lappaa meidän on herännyt ja salama vaan käy vieressä vittu. Jätkä hötkyy siinä vitun tietokoneet tuolilla vittu. Ei saatana. Se miu runkkaamista niinku ajatella ja naurattaa tällä vittu. Mitä? Miksi miun runkkaamista vaan No ajatella? kun mie en tiedä miksi se pitää tehdä tietokoneella. Tiedättekö, No, Jakka, kun Koposen penkki vaan natisi ja muuten. Vittu, kun se hytkyy sen. No vittu jätkä istuu puu